Taina Lauttaan valmistautua 179-180 ja 181. 20 Veikkolan koirakerho tekee tuloksen 5 ja menee 8. Ja makseissa saatiin äsken uusi kärkitulos. Siellä velkkari antuvat 179, 180 ja 181. Mediradalla hetki sitten Järvenpään agilityurheilijoille Tero ja Tiuku tekivät tuloksen 10. Ja nyt siellä radalla on Keski-Pohjanmaan koirakillaan Pia Prest ja villakoira Fifi. Ja äsken maksiradalla hieno nollaradan tekivät Kiti ja Marko. Agility Club of Eastern Finlandille toinen nollarata tähän maksien joukkuekisaan. Myös median radalla tehtiin nolla Päijät-Hämeen agilityurheilijan Katin ja Miinan toimesta. Ja Mineissä menossa 48 Turun seuran agilityurheilijoiden Kirsi Kirjander, Aronen ja Minni ja ehdottomasti päivän tyylikkäin kampaus. Ja siellä tuloksena 7.94 tällä joukkueella ykköskoirakoilla Nobody Sports Dogsin. Sehän oli... Ensin joukkueesta Porja Tiilaisen nollaradan odotetaan aika tuohon koneelle. Mutta nyt maksiradalla tehomakseista Porjankomi Likka ja Teija Mikkonen valmistautuvat 179, 180, 181. Kolonimi on koira. Ei näyttää, että on kyllä reisissä jerkkuotilaksi.